Moro moro! No niin, nyt taas autiotalojen aikaa, tai itse asiassa autiokyläkoulu. Varmaan ollut jonkun aikaa hylättynä, niin mennään katsomaan. Siitä näkee jo, että kiipeilytelinekin on jonkun aikaa ollut käyttämättä. Kasvaa mänty tuolta läpi. Sitten täällä oli tämmönen jännä. Onko tää nyt sitten ollut urheilukenttä, niin tuolla on vähän tommonen amfiteatterityyppinen tuo istuinpaikat. Katsotaan ne nyt, kun ollaan tässä. Eli tämmöset maapenkereillä penkkirivit. Siellä näkyy itse koulu. Tällä kertaa kuvataan uudella kamerallakin, että menee vähän harjoitteluna tääkin. Samantyyppinen kamera kuin ennen, mutta uudempi malli. DJ Osmo Pocket 2. Pitäisi olla vissiin vähän laajempi toi kuva. Toivon mukaan tarkentaa. Vanhaa tuli joku vika, että se ei enää tarkentanut. Akku ei kestänyt enää ollenkaan. 5 vuotta kuvattu, niin se oli loppuun käytetty. Erikoinen kyläkoulu. Onneksi nyt on pouta. Äsken tuli vettä aika lailla ja pähkäilin, että alanko tekee videota. Tietenkin olisi ollut se vaihtoehto taas sisältä aloittanut. Mennään katsomaan lähempää. Betoni päässyt jo vähän rapiseen näissä rappusissakin. Tässä pitäisi nyt olla tässä uudessa kamerassakin toi zoomi. Sitä ei ole aiemmin ollut. Eli on. Toivotaan, että se jossain tilanteessa jopa auttaakin näiden videoiden kuvaamista. Yleensä on ollut ongelmana se, että kuvataan ahtaissa tiloissa, niin se ei vaan yksinkertaisesti, niin tila ei riitä. Ei saa semmoista kokonaiskuvaa. Aika isot on kyllä nämä betonilaatat täällä. Niin sanotulla etupihalla. Siinä on ihan vettä. Vandaalit on tietenkin käynyt. Ikkunoita on rikki. En kyllä osaa sanoa, että minkähän ikäinen voisi olla itse rakennus. No, katsotaan, löytyy jotain viitteitä. Oven kahva on ainakin lähtenyt menemään. Jonkun verran sotkuja. En tiedä, onko joku yrittänyt alkaa remontoimaan vai mikä on ollut suunnitelma. Pulpetteja löytyy. Ihan kaikkea ryönää ei nyt tällä kertaa katsota. Voi olla, että joutuu valonkin kaivamaan esiin. Päiväsaikaa ollaan liikkeellä kyllä, mutta tälleen näin niinku
alkusyksystä niin alkaa olla jo hämärää päivisinkin. Keltanokat liikenteessä. Noitahan taitaa vielä tänä päivänäkin jaetaan tuolla. Käsittääkseni vakuutusyhtiöt jakaa niitä koululaisille. Tuolta pääsee tonne siipeen, pääsee ylös, mutta katsotaan tää huone. Taitaa olla joku vähän isompi luokkahuone. Siellä on telkkarikin. Joku oppilas laittu keskelle huonetta katsomaan telkkaria. Philipsi. Vesipiste löytyy sieltä. Tuo on aika jännän näköinen kraana. Vähän vanhempa malli. No ei toi kyllä ite tuo allaskaan niinku uusi. Tiedä vaikka olisi alkuperäinen. Siellä on tikkaat. Tässä oli jonkun verran näitä puulopetteja. Niitä tuppaa jäämään. Pienen siilitytön onni. Semmonen tila. Tänään olisi tarkoitus vielä jatkaa matkaa aika pitkällekin tästä vielä. Paristaa kilometriä eteenpäin. Yöpyä. Katsoo löytyykö lisää kuvattavaa. Sitten vielä jatkaa matkaa. Jännät verhot. Olisikohan nuo koululaiset itse tehnyt näitä verhoja täällä? Paha mennä sanomaan. On täällä vissiin kun... Onks toillakin internetillä? En osaa sanoa. Aika paljon on kyllä tyhjennetty. Ulkkoja. Ei oo kenenkään Jani-Petterin nimeäkään siellä. Liitutaulut oli muuten hävinnyt näköjään. Joka koulussahan pitää saha olla. Meidän koulu. Tossahan noita on näköjään. Lisää noita kirjoja. Mitäs nuo? No ne on jotain opiskelukortteja. Jonkun verran ryönää jäänyt. Onko meidän tuoli? Tosta saisi hieno pajajakkaran. Rex Rotary. Mitä on? Videokasetteja. Frankensteinin hirvi. Tuolla on jotain matikkakortteja. Suomen lippuja on paljon. Mikä tuokin? Joo. Tässä on ihan selvästi ollut jotain hyllyä, ne on poistettu. Tuossahan on joku mittajuttu.
Joo. Seuraavaan tilaan. Onks tää nyt joku isompi sali? Näyttää urheilusalilta. Tai liikuntasalilta. Itse asiassa tossahan on varmaan ainakin levovetotanko. Mä oon näihin jotain muitakin juttuja saanut kiinnitettyä. En mä muista vaan mitä ne on. Näitä on tullut nähtyä kyllä vanhemmissa kouluissa. Kumihanskat jäänyt siihen. Tuollahan on muuten koukkuja katossa, niin siellä on varmasti ollut niitä köysiä. Kaikki köydet on viety, olisiko ne voitu myydä eteenpäin. Tuolla oli vielä joku pienempi kömmeli. Katsotaan. Onks tää vaan joku välinevarasto? Taitaa olla jotain askartelujuttuja. Pensseleitä sun muuta. Parafiiniöljy. Joo. Tämähän on ihan hirsirungo. Hyvän näköistä hirret vielä. Eli saattaa ollakin vähän vanhempi kuin se mitä ekaksi arvelin se 50-luvun. Katsotaan mikä täällä on. Viittais vessa. No sehän se on. Siellä on pahan näköiset savet. Mitäs täällä on tapahtunut? Joku on leikkinyt jollain sormivärein. Siinä on samanlainen jakkara. Nyt haisee kosteelle. Tytöt. Kop kop. Täältä on ainakin sekoittajat hävinnyt. Ei ollut ketään suihkussa. Aika kostea. Pojat. Onks poikia paikalla? Ei oo. Täällä on jotkut terveiset varmaan. Vihreät terveiset. Selvä. Ja sekoittaja hävinnyt tietenkin. Hätätie on siinä. Siitä pääseekin urheilukentälle. Nyt ei lähdetä urheilemaan. Siellä on vessa. Tuolla on pahan näköiset savet. Miksi näitä vessoja pitää olla näin paljon? Selvästi siivoojan komero. Karjalaa. Vessa. Vessa. Käsipaperit roskakoriin. No sehän on selvä. Tää näyttää kans tämmöseltä yleismies Jantusen komerolta.
Täällä on vähän siivoustarviketta ja pikku varaosia, lamppuja ja työkalutelinettä. Oho. Katsotaan tänne ylöspäin välillä. Siinä on varmaan yksi pieni syy, miksi tääkin on tyhjäksi jäänyt. Vesi pääsee tulee jostain sisään vai? Olisiko putket pamahtanut? Ei tiedä. Tulee joku omituinen tila. Tuossa on varmaan ollut lintu. Tuolla on varmaan vessa, joo. Ei kiinnosta. Onks tää nyt sitten? Saattais olla jopa opettajien huone. Pienellä keittiönurkkauksella pääsee evästä tekemään. Pesemään astioita. Sitten on näköjään vielä toinen. Onkohan rehtori ollut tää kulmahuoneessa. Täällähän on muuten melko siistiä näissä tietyissä tiloissa. Ei ne vandaalit ihan joka paikassa oo riehunut. Siinä oli taas tommonen jakkara. Tää on tästä kulmasta näköjään. Äsken oltiin siinä vastapuolella. Sieltähän se vesi oli tullut sisään. No niin, värimaailma alkaa muuttumaan. Nyt mä luulen, että laitetaan vähän enemmän kirkkautta valoakin. Mennään tonne noin. Eli ullakolle. Nyt päässään oikein vanhoja natisevia rappusia kävelemään. Toivotaan, ettei täällä ole lintuja. Se on ikävää, kun ne linnut säikyttelee. Sitten voi itekin jotain tuhrata. Täällä on kyllä niin erikoinen lattia, että joka kerralla kun astut, niin antaa periksi. Siinä on joku jännä. Mikähän puristin tuo mahtaa olla? Kohta ei enää tarvii esitellä noita jakkaroitakaan. Tuntuu, että ne alkaa olla jo ihan niinku normaalia täällä. Noniin. Mikäs se siinä? Varo, rotanmyrkkyä. Noniin. Minäpä varon. Joo. No se on tätä tuolia ja pulpettia varastossa. Vanhoja jotain käsitöitä. Onko jotain näytelmiä ollut, mistä nää on? Ei nyt mitään niin mielenkiintoista. Tossa menee muuten aika vanhaa sähkökaapelia. Metallikuorutettu. Tiedä mikä tila niin oli. Uskaltaako tänne mennä? No ei se kyllä oikeastaan oo mitään, paitsi tuo hieno ikkuna. Senhän te näette siitä. Ei nyt viittis riskeeraa tässä vaiheessa päivää ja reissua, niin sitä että tippuu jostain läpi. Saunaviihta on jäänyt tänne. Siinä on vinkeän näköinen. Onkohan tuo kukkapöytä? Mikähän designi toi mahtais olla?
Jalat on ainakin mielenkiintoista. On täälläkin kyllä mielenkiintoisia nämä rakenteet. En oo tämmöstä tukiparrua nähnytkään. Pulttiliitoksella. Onks tuolla? En tiedä onko se lampunvarjosti vai unisieppari. Luultavasti lampunvarjosti. Tässä pitää varaa päätä. Nyt ollaan täällä Jiirien kohdalla. On kaiken maailman portaita täällä. Kansalaistaitoa ja opettajan kirja. Siinä on jonkinnäköinen sähkölaatikko. On tää kyllä hurjasti noita tuoleja, että paljonko tämmöisessä koulussa on voinut olla sitten oppilaita? Vai onko vaan sitten vaihdettu aina tuolimallia 10 vuoden välein? Oikein sanoa. Siinä näkyy hyvin toi peltikatto ja ropiseekin hyvin nyt kun vettä sitä. Täällä on kaiken maailman piirustuksia. Täällä onkin jännä ikkuna, mennään tänne. Toivotaan ettei tiputa mihinkään. Oho. No on kyllä ränneissä ryönä. Jo vähän aikaa rännejä ja syöksytorvia putsattu. Eteenpäin. On kyllä niin inhottava toi lattia, kun se on niinku yksittäisiä lautoja. Tuntuu, että ne ei ole mistään kiinni. Aina kun astut, niin antaa periksi. Nitisee ja natisee. Siinä on vanhan näköinen kirja. Lapset näyttelevät. Tuolla on joku Kansallisosakepankin. Peruskoulun virsiä. No eipä tuokaan Maapallovaarassa kirja hirveä uusi ole. Ujo, unelias, viisas, nuhanenä, lystikäs, vilkas ja jörö. Eli oliks nää nyt näitä kääpiöitä? Mitähän nuo? Tossa on muuten tommonen vanhempi pulpetti. Tai en tiedä onko se vanhempi, mutta olisiko samaa sarjaa sitten kuin nämä tuolit? Ainakin tuo putkirunko on sama. On paljon niinku askartelumateriaalia. Entisaikaan on varmaan lapset askarrellut koulussa aika paljonkin verrattuna nykypäivään. Jaha. Semmonen. Joku vesijuttu. Mitähän liuskoja noin? Kuuluuko ne tehdä? Tuo voisi luulla, että se olisi jostain 60-luvulta. Varjeltava kastumiselta. Varmasti vanha laatikko. Sielläkin on vanha makaronilaatikko.
Täällä on lisää jotain. Jotain, mistä en tiedä mitä ne on. Tuossa on ainakin joku lamppu. Siellä on purua tullut alas jostakin. Käydään heittää tuolla päin lenkki. Kaikki heiluu. Tip tap tip tap tip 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 tap tip tip tap. Joulun odotus on aloitettu. Lukeeko siinä, että jokerit on perseestä? Saipa on paras. Joo, jollakin on asennetta. Mitäs muuta? No Saipa on paras. Ja jokerit on perseestä. Joo. Semmonen viesti oli siellä. Siinä on joku turnajaisista joku tommonen kilpi. Mikä akku tuo? Pertrix. 120 volttia. Auton peilikin eksynyt kouluun. Täällä on oppilaat tehnyt. Siinä on punaa tulkkua ja varpusta ja niin edelleen. Täällä on jotain maantieteellisiä juttuja. Päästäänkö me tästä ylös? Olin näkevinäni tossa vähän aikaa sitten jotain mielenkiintoista. Toivotaan vaan, että tää lattia kannattelee minut. Maaliikennemerkit. On vähän vanhempia liikennemerkkejä. Tampereelle 104 kilometriä. Ei taida olla tommosiakaan enää. Autolla ajo kielletty. En oo kyllä nähnyt tuommoista liikennemerkkiä. Joo. Ei mitään, koitetaan mennä takaisin. Samaa niin sanottua tuttua ja turvallista reittiä. Saksan liittotasavalta. Ja siinähän on kunnon meresuki. Jännä tämmönen koulukin. Kun lakkautetaan, niin tänne jää kaikki. Luulisin, että oppilaatkin olisi vienyt noin kotiin. Ne on niiden tekemiä juttuja. Mikä täällä? Kivityömaa. Siinä on jotain mailan varsia varmaan. Oho, nyt mä ens pää kopsahtaa tohon jiiriin. Ampumahiihto. Joo. Nyt ollaan ilmeisesti sitten siellä toisessa siivessä. Toisessa siivessä ihmettelemässä. Mitähän lappuja nuokin? Ne kertotaan lappuja ainakin. Ja sitten on jotain muita tehtävälappuja. Hyyskä ja sielläkin on toi tommonen kumijutska, että jos jää jumi, ei vedä.
Kouluopettaja tietenkin. Täälläkin on muuten tämmönen keittiö. Voiko olla kotitalousluokka? Onkohan kyläkoulussa opiskeltu kotitaloutta? Kaappi. Eikä se ole hyllypaperi, vaan onko revitty pois? Voi voi. Sehän tältä videolta puuttuukin. Hyllypaperi. Nythän se tuntuu, että on kelikin kirkastunut. Pääsee onneksi kohta ulos jatkamaan. Mitäs täällä on? Jumppapatjat. Ja lisää näitä jotain koululaisten. Siinä on joku robottipää vai foliohattu. Mikä toi? Tommonenhan se melkein pitäisi olla nykyään päässä. Ymmärrä enää mistään mitään. Seimi. Siinä on varmaan vanha cornflakes. Siellä on aurinkojaffapullokin. Sprite. Tää on joku kauppaleikkeihin varmaan. Perukkeja. No ei oo, nyt joku huijas. Ei ollut yhtään perukkia. Mitä täällä on? Jonkun lääkekaappi. Kodesaania. Luostari sun muuta. Tyhjennetty joku lääkekaappi. Varmaan koululaisten tekemiä pieniä onkivapoja jostain pajusta. Tuolla on muuten toinen tommonen foliohattu. Kelloja on harjoiteltu tekemään. Nyt tuntuu siltä, että alkoi tuulee ulkona oikein. Urakalla täällä paukkuu joku. Pellitkö ne paukkuu vai? Mikä se paukkuu? Nehän lupasi, että on myrsky. Karttakeppi. Tommosestakin on joskus tullut itselle kynsille. Mutta varmaan nykyään ei enää saisi antaa kynsillä. Högforsi. Aika hyvän näköinen. Onks tää nyt sitten joku luokkahuone? Pienluokka. Tää nyt ei oo ainakaan nää värit silleen niinku. Välillä tuntuu, että on niin psykedeellisiä värejä näissä vanhemmissa paikoissa. Täällä on aika miedot värit. Siinä on joku saa yksin jöröttää kuulomassa. Koululainen. Kyllä. Ei muuta. Mennään alaspäin. Päästään portaikkoon. Portaikkoon, jossa on kans maalivarissu aika lailla. Kestää vielä meikäläisen paino. Siinä näkee, että maali on takapuolelta eri värinen kuin etupuolelta. Tämmönen portaikko. Siellä on jokunen porras alas. Kuulosti ihan siltä, kun olisi vettä tullut sisään. Ikinä muista mikä näiden kattolevyjen nimi on. Joku varmaan muistaa näitä.
omakotitaloissakin on noita. Lontoodioja. Tää näyttää siltä, että joku olisi leikkinyt tulla jauhesammuttimella. Siellä ei ole kyllä mitään mielenkiintoista. Inhottavaa, kun on jauhesammuttimen pölyä. Sekin käy niinku vähän henkeä. Sitten se on niin kuivaa muutenkin, että tarttuu kenkiin. Onko se niinku pikkulintujen pesä? Siinä on ollut varmasti liitutaulu. Tämä on epäilyttävän näköistä, kun on pöydällä valkoista jauhetta. Mutta ei ole varmaan jauhojengi käynyt täällä. Onhan näköinen penkki. Sielläkin on muuten pikku töpötti tuolla penkin alla. Täällä liimahaistelijat on. Mikäs täällä? Uskonnollinen kuva. Värikyniä, sormivärejä. Joku vanhempi kirja jätetty siihen. No, ei nyt aleta selaamaan kirjoja sen enempää. Vanha kunnon piirtoheitin. Töpselikin on vielä seinässä. Nää näytti vähän erikoisemmilta nämä pöydät. En tiedä mikä taso tuo ollaan. Kuuluuko noin laatikot mukaan olla tullaan? En osaa sanoa. Siinäkin on varmaan originaali tuo lavuaari. Saippuakin olisi vielä. Ja jopa käsipyyhkeitä. Joo. Mikäs tuolla? Marssi ja Venus. Tässä on ollut joku tähtikartasto varmaan. Juupa juu. Jaha. Tullaan takaisin tänne, mistä aloitettiin. Kirjoja löytyy, joo. Ei kai siinä, mennään ulos. Lopetellaan ulkona. Minkälainen keli tää nyt on? Ainakin vielä ihan ok. Ok keli. Yllättävän lämmin tuulihan täällä onkin. Mennään nyt sen verran vielä tuohon kulmalle vaikka. Katsotaan saisiko siitä jonkun kokonaiskuvan. Ei taida saada. Loppuu itseltä tilaa kesken. Eipä tuo. Kyllä se melkein tää keskikohta on se mitä tässä nyt katsellaan.
Kyllä. No joo, se oli semmonen autiokouluvideo tällä kertaa, niin ei mitään, mä jatkan matkailla, kuvailen lisää videoita, niin näkyy. Moro moro!